Kiitos tietysti kuuluu myös teille, hyvä yhdessä. Ilman teitä ei meillä olisi sitä oikeaa Unikeon tunnelmaa. Sen iloista Unikeon aamua. Tervetuloa. Kylpylän uima rannalla ja mutta takaisin musiikin pariin ja Unikeko Markku Johansson saapui niin ikään paikalle. Huomenta Markku. Mikä sun mielestä on parasta tässä Unikeon päivän aamussa, kun sä täällä viihdyt kuitenkin näin hyvin? No totta kai se, että täällä on näin paljon tuttuja mukavia ihmisiä, joita on hauska nähdä ja yleensäkin sää suosii tätä tapahtumaa. Tämähän on erittäin positiivinen hauska juttu, jota kannattaa ilman muuta ylläpitää Heinolassa. Hei, kerropas vähän tuosta kylpylämuistojen Heinola. Kansistaan, että Heinola on ollut kylpyläkaupunki ja näitä kylpyläisiä hoitoja täällä on annettu. Aina Unikeko on saatu valittua, aina on Unikeko saatu veteen viskattua ja heitettyä. Ja sieltähän Unikekoa tuorahan niin sanotusti. Ja minähän sanoin, että se on hieno Bedfordti, punainen vanha klassikko. Ja nyt näette omin silmin, että näinhän se on. Mutta nythän siellä taitaa kaikki kantajat ollakin riittävä määrä. Älkääkä pudottako häntä liian korkealta, sattuu vielä. Kylläpä oli hyvä vuosi tuttua tällä lailla vähän pidempään. Vesi on ihastuttavan lämmin. Vanhemmat ajat, joka kolmosen hyppytään. Kyllä.
Kiitos kannustuksesta. Olla on kuin Uuno turha purata. Mitä Jarmo? Huomenta. Kerropa minulle nyt jotain tästä upeasta Bedfordista. Tämä on vuodelta 51 ja Bedford eli englantilainen ja ollut niinkin pitkään rivissä, että olen ensimmäisen hälytysajoni 18-vuotiaana vuonna 76 ajanut tällä vehkeellä, just siinä saanut kuorma-autokortin. Eli 76 ollut vielä kuitenkin ajossa, niin kyllä tämä oli aika iäkäs jo silloin. Oli joo, mutta tämä oli lähinnä sellaisena letkuautona, että tavallaan vähän varalla jo siihen aikaan, mutta kumminkin hälytys käytetään. Tämä on kaikki jostain Mutta vuoden 2017 Unikeen, kun aplodien saattelevana veli-Matti Mykrä, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. No, miltä se nyt sitten tuntuu? Nyt sitten tämäkin titteli on viety pois. No, se oli hieno vuosi. Tämähän oli paljon mukavempaa, tämä hakeminen. Ja pääs vielä paloauton kyytiin lavalle ja pääs kuuluttamaan megafonilla. Jokainen pikkupoika haluaa tällaista. Hei, tästä voidaan olla kaikki täysin samaa mieltä. Ja mennään eteenpäin, nimittäin meillä on edessä tämmöinen seremoniprotokollaari, eikö näin? Juurikin näin, eli nyt tässä tapahtuu niin, että minä nyt virallisesti luovutan Mallulle nämä Unikeon tittelin. Ja no niin, eli Vallu Lukka, 2018 Unike, kun taas aplodien saattelemana. Nyt Vallu tulee näitä aplodeja ja näitä tulee kato pitkin päivää vielä lisääkin. Ja minä menen tästä sivummalle, niin 2007 Unikeko näin juhlallisesti luovuttaa. Pesty on hattu, joo se on hyvä. Ja näin se sopii hyvin kyllä ja kyltti kaulaan näin. Oi että. Vau! Ja jotta Erkkeen jää ilman hattua, niin hän kuitenkin jatkossakin edustaa Heinolaa. Heinola hatussa noin Heinolan seuralta Heinola hattu päähän, jotenka se on nyt pelkki semmoinen juttu, että sun muodollisuudet nyt sitten Unikekona tältä erää ovat Furby. Vallu Lukka, oletko aamuihminen? Olen ehdottomasti aamuihminen, kyllä. Tuliko kuinka spontaanisti, nyt sano ihan suoraan, toi kolmoselta hyppääminen tuossa kastautumisen jälkeen. Oletko miettinyt etukäteen? Täytyy sanoa, että olin miettinyt ja harkinnut tämän hyvin tarkkaan ja toivoin, että minut pudotetaan syvästä päästä. Ja sinne kanssa todellakin pudotettiin. Hei, sä olet myös vuoden Uuno 2016. Sä oot ruvennut ihan keräilemään näitä titteleitä. Mä ajattelin samaa, että aika hienoa, että mulla on nyt tämmönen sarja menossa, että nyt Unikeko ja Uuno on plakkarissa. Ja aikanaan olin myös vuoden positiivisin heinolalainen ja silloin Hannu Komonen sanoi minulle, että kaikenlaiset asiat voi olla positiivisia, niin kuin HIV-testi, mutta tämä oli erittäin myönteinen juttu. Eli sulla on sekin vielä, herran aika, sulla on niin kuin todellakin kerää koko sarja tyyppisesti, mutta Heinolan poikia, viimeisen päälle, sä oot syntynyt Heinolassa, sä oot kasvanut Heinolassa, sä olet pysynyt Heinolassa. Miksi maailma ei ole sinua vienyt, vaikka työ vie maailmalle hirveästi? Joo, se on ihan totta ja silloin tällöin aina itsekin sitä mietin, että kuinka tässä näin on käynyt, mutta aikanaan jäin Heinolaan sen takia, että sain perhettä ja täällä oli isovanhemmat ja haluttiin lapsille tämmöinen hyvä ympäristö kasvaa ja se on vähän jäänyt päälle ja mullahan on siis tämä lapsilukukin aikamoinen ja vielä on pieniä lapsia, niin erittäin hyvät syyt nekin on pysyä tässä oikein mukavassa hienossa kaupungissa. Niin, lapsia on siunaantunut useita kappaleita. Sinä olet tehnyt todella oman osasi tämän kaupungin väkiluvun eteen. No todellakin, kyllä. Haluaisin ottaa sille aplodit. Mä oon ehdottomasti eniten ylpein siitä saavutuksesta, joskin kunnia siitä kuuluu myös erittäin kovasti toiselle hyvin läheiselle henkilölle, joka on nämä lapset minulta tehnyt. Pois. Vallu Lukka, vielä kerran onnittelut valinnasta. Kiitos. Erittäin paljon. Kiitoksia. Tervetuloa kerhoon, sanoi Markku Johansson. Kyllä, tämä ei ole mikään salaseura.
tämä Unitekojen joukko, se on ihan julkisesti valittu ja julkista tietoa. Ja sinne komea joukko nyt sitten riviin. Tämä on tarkkaan minuutti peliä toi Unikeon haastatteleminen, koska todellakin siellä on tulossa sitten median haastatteluja ja suoraan radiohaastatteluun on menossa tuossa 10 minuutin päästä myöskin tuore Unikeko. Joten ehkäpä me saadaan se tikkakisa käyntiin sitten välittömästi sen haastattelun jälkeen. Ja 10:35-36 minuutin kuluttua Kylpylä muistojen Heinola kävelykierros, oppaat vetävät sen ja se starttaa tuosta vanhan kirjaston portailta. Hinta on 5 € maksukäteisellä. Hyvä. Tuleeko jotain virallinen kuva? Me voimme vilkuttaa näin. Joo. Missään nimessä asetella, mutta tikkakisas. Tuore Unikeko, Vallu Lukka. Ja tikkajoukkueeseen, hyvä, että tuli treenattua. Vastustajajoukkue aloittaa jo Mauri ensimmäisenä heittämään. Ja he eivät ole siis todellakaan lämmitelleet, eivätkä treenanneet. Ja 6, 5, 2, 8 vai 7. Aika, nyt tehtiin kyllä tulosta. 31, hirveä tulos on alkuun kyllä. Siinä Maurille uuta kurkkuu, mutta nyt sitten siihen vastaa Unikekojen joukkueesta Hannu Pomonen, joka asettuu viivan taakse. Ja siinä on nyt sitten Maurin pohjatulos 31. Eihän tästä näe mitään. Eikä se. Erät tunteella. Fiiliksellä. Mutu. Se viivan takaa. Yeah. Oi, oi, oi. Tämä on alku kutosta, katkosta, ohi. Ohi ja hyvä viimeinen 7 siihen. 15, eli 16 hyvää on nyt sitten muun maailman joukkueella. Muun maailman joukkue 16 edellä ja seuraavalle kierrokselle Kirsi. Osu seinään. Seinään meni hyvä. Osu taulun, 5, kyllä. Osu seinään, osu tauluun. Ja viimeinenkin osu tauluun. 5-3 tauluun, ei ole huono. 8 pistettä. Ja siihen vastaa nyt sitten Markku Johansson. Kokenut arvokisakävijä. Ensimmäisen kerran sen jälkeen muu maailma oli 16 pinnaa edessä. Nyt olisi Markulla mahdollisuus vähän sitä ehkä. Kirja. Seinä. Vähän kaulaa. Ai, ja kuudella pisteellä otti kiinni. Hyvä. 6 ja 8. Eli 14 kuudella pisteellä otti kiinni. Tarkoittaa, että muu maailma on 10 pistettä edessä. Ja tullaan kolmansiin heittäjiin muun maailman joukkueesta Mirja heittämään. Tauluun. Ykkösen, kakkosen rajalle jäi vajaaksi vähän toinen. Se osui seinään. Se osui tauluun. Ja se melkein osui tauluun. 2 tikkaa, joista pisteitä. Ja tuliko sieltä 5 pistettä kyllä. Ja tähän vastaamaan nyt sitten tuoreen Unikekon Vallu Lukka. Ja 10 pistettä on muun maailman joukkue edellä. Elikkä miten tähän nyt sitten Vallu vastaa? Sinne vaan viivan taas. Haluan kuitenkin sanoa kaikelle kansalle, että minä olen viimeksi heittänyt tikkaa 80-luvulla, jolloin oli rippileirillä Kureniemen leirikeskuksessa. On aina hyvä etukäteen selittää tuleva tapahtuma. Niin, jos me mennään kauan. Eli 80-luvullahan tikkakisojen taso oli valtava, joten odotukset on korkealla siis. Kyllä. Joo, ja siis hän on vaan annettava teille tasotusta tietenkin. Niin. Joo, kakkosella lähdettiin. Seinään toinen. Ja viitonen. Nyt otetaan vähän sitten eroa umpeen. Nyt otetaan eroa umpeen, mutta minkä verran?
Aika tasoihin menee, katsotaan. 7. Tuli vähän ylhäällä. 9 pistettä, eli 4 kurotaan, eli 6 pistettä on nyt sitten muun maailman joukkueen etu tällä hetkellä. 6 pistettä ainoastaan eroa tähän, on menee jännä siellä, kun Raili tulee heittämään. Seinään. Taulu. Hyvä. Hyvä. Turhaan ei fanijoukku matkustanut ympäri Suomenmaan paikalle katsomaan, kun Raili iskee kovat lukemat. Ja miten siihen nyt sitten? 20. Se on muun maailman joukkueen toiseksi kovin tulos tällä hetkellä. Ja Uniketojen joukkueesta Anja. Seinä. Taulu. Ja viimeinen vielä taulu. Niin mitään. 2-4. Ja se on 6 pistettä. Pitääkö paikkaansa? Pisteitä tuli. Ja nyt täytyy sanoa, että siinä on 20 pistettä on eroa. Eli kaikki jää viimeisen kierroksen varaan. 64. Kyllä, nyt on saatu vielä kirjanpitokin paikoilleen. Ja nyt katsotaan, Arvolla on hirveät paineet muun maailman joukkueessa. Arvo voi jo ratkaista tämän pelin heittämällä yli 30 pistettä. Yli 30 pistettä ja voitto on Arvo tehdä. Ei mitään paineita. Ei paineita. Enää hermosta. Alun. 2, 4, 8. Seinä. Ja taulu. 17 pistettä Arvolle, se tarkoittaa sitä, että Unikekojen ankkuri, näin 81 on lopullinen tulos, se tarkoittaa nyt sitä, että Matin pitäisi heittää 37 pistettä. Ja se on täysin otettavissa, 37 pistettä, niin me oltaisiin tasalukemissa. Kaikki kymppiin. Seinä, osu sinne omaan yhden kuitenkin. Kolmonen, 7. Ja se ei riitä, kyllä. Nyt tämä kyllä ratkesi. Unikeat löivät kyllä kovasti kiilaa, mutta kyllä oli Arvon ja Railinen viimeiset kierrokset sen verran kovat tuloset muun maailman joukkueessa. Ja päivän kovin henkilökohtainen suoritus Maurilta 31. Se oli kova. Muun maailman joukkue. Lopputulos 81. Ja Unikeat 60. Näm ja joukkueet, olkaa hyvä, kerääntykää tänne. Palkintojen jakoon varten. Jakoon Heinolan seura jakaa nyt sitten tuoretta pekanleivän. Itähämäläistä ruisjälkiuunileipää, palkittua sellaista ja pysyy ruista ranteissa, kun sitä syöpi. Mä aina syön. 81-60 oli sitten voitto lukemat. Aplodit kannattajille. Hyvä. Hei! Mun maailma voiton vei. No näin. Hinnatina on päättynyt ja kiitoksia osallistujille, kiitoksia katsojille. Ja kun kello on 7 minuuttia vaille 10, niin itseni ja järjestävien organisaatioiden puolesta ehdottomasti kiitoksia tästä ihanasta Unikeon päivän aamusta.